Rohkea kimppalinja 0700 YKK YKK. 0700 9 0700. 0700 1 1 1 1. Soita 0700 100 69 ja olet 2. 0700 123 123, soita heti. Lollo 0700 412 412. 0700 100 100, soita heti. 0700 1 1 1 1. Sensuroimaton. 0700 123 456. Haluttua tavaraa. 123 456. Soita mulle. 0528 300. Naisen haku 0700 111 222. 0700 111 111. Uumat huulet 0700 100 000. Soita 0700 100 077 ja olet 2. Numeroni on 0700 111 222. Soitellaan. 0700 100 000. Suomen varmin lemmenlinja. 0700 100 000. Soita 0700 118 118. Mies, haluatko naisseuraa? Soita 0700 141 14 14. Hot Lips 0700 412 412. Uumat huulet 0700 100 000. 0700 111 111. 0700 111 111. Rohkea kimppalinja 0700 123 123.